Mikä ilmansuunta se oli? Northwest. Oikeelle. Joo. Oikeelle. Ei sinne kun oikeelle. Aivan oikeelle. Ei kun vittu vasemmalle. Joo, sut on siihen oikeeseen. Mä kun se on ite väärin. Mä oon täällä kädet pystyssä vittu miettimässä taas. Win. Se mä vaan taas suoraan kanunapuulla. Holy shit, sä oot kyllä fiksu. Voinko mä... Mitäs mä harppuun noita? Tai tuleekohan tää nyt laiva, jos mä harppuun noita? Harppunais sitä. Please. Tuolta monelle! No nyt meni kyllä. Ikinä nyt Käännä toiseen suuntaan. Kyllä pikkusen ohit. Tuolta monelle. Oh! Uudestaan. Oh, yes sir. Sitten En halus lesoa, mut... Ammu vaan toi... Sä olisit voinut käyttää ne kasalle tähän ja ampua sillä harppunalla sitten kaikki. No kun mulle tuli... kiire vaihtaa alushuolto. Alright then. Tosi paljon koskematonta luontoa. Tänne vois perustaa öljynporauslauta. Kuulitte sen ensimmäisenä täältä. Headshot.